Hirvi. Hampaaton läski on syömässä täällä Snellmannin määtiäispossun kasleri. Sveet et söyri on siinä makuna. Ja tuossa minä sitä uunissa käytin. Siinä se on höyryävän kuumana. Joten otetaanpas täältä tappeluvälineitä ja ruvetaanpas sieltä leikkaamaan. Kylläpäs näyttää mehevältä. Otetaanpas siitä palanen ja annetaan vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Tämähän on oikein herkullista. Oikein hyvä lihan maku. Menee oikein murinaksi taas, kun herkkua. Kyllä ei taas veke tiedä, mitä menettää. Ihan hyvä toi märinäätikin tuossa päällä. Okei, hyvä aamupala. Kello on tässä nyt 7 aamulla, kun tätä maistelen. Kyllä se liha vaan on herkkua. En kyllä ymmärrä yhtään, miksi jotkut vapaaehtoisesti ovat syömättä lihaa. En kyllä itse ainakaan pystyisi olla edes viikkoa. Se kastlerissa siinä on jonkun verran pläskiä, mutta sehän ei haittaa. Pläski antaa makua. Kuinka iso tämä oli? Vähän päälle kilo. Ei kyllä kerralla jaksa syödä tämmöstä mötkälettä. Kohtalaisen täyttämätä lihaa, kun sitä syö.
Mukavan mehukasta kyllä. Ei mennyt ollenkaan kuivaksi. Aika mieluulla lämmöllä tätä paistettiinkin tuolla uunissa. 140 astetta taisi olla. Mä en välttämättä edes tarvi mitään lisäsoosea. Oikein maukasta tällaisenaan. Suorittelen kyllä tätä kasleria ostamaan. Joo, rupia pötsi täyttymään, eikä ois puoltakaan lähellekään syönyt. No, jääpähän päivälle tuossa reilusti vielä sitten syömistä. Ja lihaa koko päivä. Eipä sitä muuta tarvi. Tämmönen kasvava nuori. Äkkiä vaan lihakaupoille. Oliko tässä toi kilohinta muuten mikä? 9,09 €, ettei se hirmu paha näin hyvästä lihasta ole. Tähän kulma vissiin pystyy vielä miedommalla lämmöllä ja sen tekee sitten siitä nyhtöpossua. Minä en osaa semmosia tehdä. Tuossa oli vähän tämmönen läskipalanen. Syödään läski. Hyvää läskiä. Nyt kyllä kohta sanoo vatsa stopin. Niin vitti ihan ylitäyteenkään vetää. Joo, jospa nyt. Pilikkoa tämä ja antaisi jäähtyä. Pistäisi jääkuoppia.
Noin. Mutta joo, oikein maukasta oli. Kyllä mä tälle arvosanaksi 4,5/5 voin antaa. Hyvinkin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin vedethän vähän simoja suihin. Tekipäs sen höpyä. Noi, mukavat päivät. Se on moro.